Mä tässä aloitan tämän asian, josta Herra on mulle tässä heinäkuussa puhunut ja käyn sitä vähän läpi, niin sitten me voidaan sun kanssa sitten keskustella, mitä se käytännössä sitten merkitsee. Oikeastaan jo alkukesästä jollain tavalla alkoi tuntua siltä, että kun minäkin olen puhunut paljon Suomen herätyksestä ja jopa sanonut, että se alkaa ensi syksynä ja tämmöisiä, siinä Jumala on pysäyttänyt sen ja tuonut vahvasti esiin, että hän ei voi laskea pyhä henkeänsä epäpuhtaisiin astioihin, eli sydämiin. Eli se on se vaihe, että täytyy tällainen puhdistus tapahtua, ja sitä minä aloin pohtimaan, ja se tuli sitten niin väkevästi vähän samalla tavalla kuin 20 vuotta sitten tuli tämä TV7-kanavan perustaminen. Sekin lähti siitä, että minulle tuli hätä hukkuvista sieluista. Ja nyt vaikka TV7 tässä on ollut, niin tämä yleinen trendi on vienyt luopumukseen entistä enemmän. Ja nyt täytyy lähteä ikään kuin tyvestä puuhun. Eli ensimmäinen aalto on tämä parannuksen teko. Ja kun tätä oli jo nyt jo loma-aikanakin jo vienyt pitemmälle, niin sain sähköpostiin hyvältä uskonveliltä Ylistarosta, josta minäkin olen kouluni käynyt, hän oli yllätys minulle, että se oli tämän parannuksen tehon osalta juuri samanlainen, mitä mä olin itse saanut Herralta. Mutta siinä on joitakin muita tällaisia lupauksia, joita minä en ole saanut, mutta ne hengessä koen, että no, ne kuuluu tähän kokonaisuuteen. Ja mä ajattelinkin nyt lukea sen ja te katsojat siellä, niin tämä teksti tulee nyt sinne ruutuun niin, että minun kuvani väistyy vähäksi aikaa ja mä luen sen nyt. Eli sana Suomen seurakunnalle ja kansalle. Rakennan tähän maahan ilmestysmajani Suomen kansan keskelle. Sitä ennen puhdistan sen kaikesta kuonasta, puhdistan sen tulellani niin seurakunnan kuin koko yhteiskunnastakin. Tästä maasta tulee aivan kuin pyhäkkö maailman kansoille. Tänne tullaan kohtaamaan Israelin pyhää Jumalaa. Mutta sitä ennen annan Suomen käydä läpi ahdistuksen ja puhdistuksen ajan. Se on kuin kullan puhdistusta ahjossa. Minä olen puhdistaja. Minä vien tämän kansan tuleen. Ensin minä vien minun omat palvelijani puhdistuksen tuleen. Se on jo alkanut ja on parhaillaan käynnissä. Minä tuon omat valittuni pois tulesta pian. Ne, jotka olen valinnut ja joita tulen käyttämään tämän maan puhdistuksessa, käyvät itse ensin läpi puhdistuksen. Sitten he ovat auttamassa ja palvelemassa niitä, jotka seuraavassa vaiheessa joutuvat tuleen. Tämä vaihe kestänee vuoden parikin. Kaikki tapahtuu nopeasti ja tehokkaasti. Minä en puhdista vain pintaa, vaan minä puhdistan ytimiä myöten. Kyse on syväpuhdistuksesta. Tämän kansan sielu puhdistetaan vuosisatojen kuonasta ja saastasta. Parannan sen sielun vioista ja vammoista. Tästä kansasta tulee aivan kuin pappiskansa ja sen tehtävä on palvella muita kansoja. Erityisesti käsittelen herätysliikkeitä, seurakuntia ja kokonaisia kirkkokuntia niin, että ne palautetaan alkuperäisten arvojensa ja pyhän hengen toiminnan elävöittämään tuoreuteen. Samalla ne uudistetaan isän rakkauden alaisuuteen ja pyhän hengen hallinnan alle. Niistä puhdistetaan lahkohenki, ylpeä omavanhurskaus ja uskonnollisuuden henki. Tilalle tulee Kristuksen nöyryys ja sävyisyys. Jumalan ja hänen sanansa kunnioitus palautetaan tämän kansan ja sen seurakuntien ylle. Sanaa ei enää selitetä teologisen viisauden avulla, vaan pyhän hengen valaiseman ymmärryksen ja palveluviran avulla. Palautan arvostuksen seurakunnalle Suomessa,
koska henkeni toiminta tulee sen ylle niin suunnattomana tämän puhdistuksen jälkeen. Siitä seuraa uudistuminen koko yhteiskunnassa. Vanha katoaa ja uusi astuu sijaan. Tässä oli tämä profeetia. Tässä on valtavaa mahdollisuutta ja sen jälkeen, jos toimitaan niin kuin mitä Jumala odottaa tältä puhdistukselta. Minkälaisia ajatuksia, kun kuulit tämän? Niin... No mulle tuli tuosta ensimmäisenä mieleen se, että et olisi kiinnostavaa kuulla, miten sä koet sen, että kun siinä on paljon sitä tulta ja tulikiveä puhdistamista, joka kuulostaa niin kuin ehkä monelle katsojalle aggressiiviselta. Ja sitten toisaalta taas se tulos esitellään, että se on niin kuin täynnä sitä nöyryyttä ja palveluhenkisyyttä. Joo. Ja rakkautta. Joo. Ja näiden kahden suhde voi monelle olla vähän niin kuin ristiriitainen, että miten ne kaksi toimii niin kuin yhdessä. Joo. Osaisitko se kommentoida sitä? Joo, siis kysymyksessä on nöyrtyminen, että kun sanotaan toinen aikakirja 7:14, jos minun kansani, jonka olen ottanut nimini, nöyrtyy, etsii Jumalan kasvoja ja rukoilee. Jos me tämän teemme, niin siitä ymmärtää, kuinka suuri ja kuinka pyhä Jumala. Raamattu sanoo, että ilman pyhitystä ei kukaan näkevä Herraa. Eli toisin sanoen, jos emme puhdistaudu kunnolla, niin me emme näe Herraa. Miten se sun mielestä puhdistaudutaan? Se on se ensimmäinen kysymys. Se on, mennään niin sanotusti polvirukoukseen. Niinivessä mentiin säkkeihin ja kaduttiin syntejä. Eli kun me lähestymme Jumalaa, niin hän antaa henkeänsä ja se henki lähtee puhdistamaan. Se on Jumala, joka meidät puhdistaa. Meidän täytyy vaan nöyrtyä ja sanoa, että Herra, minä olen syntinen. Minä olen tehnyt paljon väärin. Auta minua, paranna minua, vapauta minusta tästä syntitaakasta. Ja sanas lupaa, että hän tekee niin. No nyt tästä mulle tulee mieleen se, että kun meillä on just nämä Pride-festivaalit sun muut, ja niissähän tämä ylpeys on niin kuin se keskeinen asia. Ja se ylpeys lähtee siitä, että minä saan tehdä mitä minä haluan. Joo. Eli yksilökeskeisyys siitä, että minä. Ja tässä niin kuin nöyrtymisessä, niin siinä nimenomaan on niin kuin jonkinlainen vastavoima, että mä luovun siitä omasta sisäisestä tahdosta egosta. Ja sitä kautta nöyryn niin kuin, ja sitten se puhdista, sitä kautta tulee se puhdistava tuli. Joo. Ja koko sydämestäni antaudun hänen puhdistukseen, että Herra puhdista minua. Hmm. Ihan, se on nöyrtymistä. Luovun omasta tahdosta. Mutta samalla sä tiedät ne lupaukset, mitä Jumala sanassa lupaa niille, jotka näin tekevät. Niin hän lupaa tässä jatkossa, minä kuulen taivaasta. Annan heille heidän syntinsä anteeksi ja teen siunaan ja teen sen maan jälleen terveeksi. Kyllä. Sitä tämä maa tarvitsee. Tavallaan niin kuin palauttaa sen onnellisuuden tilan. Ihan siihen alkuperäiseen, mitä Jumala on tarkoittanut. Ja tämähän meitä kutsuu ja se vaatii sitä nöyrtymistä. Joo, mutta me voimme tässä nyt, Rami, tässä on 3 minuuttia aikaa, niin me voimme nyt rukoilla katsojien puolesta. Rukoiletko se vaikka ensin, niin mä sitten jatkan siihen vielä. Joo. Rakas Jeesus Kristus, kiitos siitä, että sä siunaat tätä Suomen kansaa. Sä haluat olla meidän turvana. Sä haluat katsoa meidän jokaisen sydämeen. Ja sä haluat olla rakastavana ottamassa vastaan jokaisen, joka huutaa sun nimeäsi, joka kääntyy sun puoleen ja antaa hänelle voiman. Voiman olla oma itsensä sitä kautta, että hän luopuu omasta tahdosta, omasta itsestään, mutta löytää jotain paljon syvempää. Sä annat meille, Herra, sä siunaat tätä TV7-kanavaa, siitä mä oon erittäin kiitollinen ja sä siunaat kaikkia näitä katsojia. Joo, kiitos Herra siitä, että me saamme tosiaan pyytää, että sinä laske sitä taivaallista henkeäsi heti, kun me antaudumme sinulle. Kun me pyydämme koko aidosta sydämestä, niin Herra, armahda tätä maata, armahda meitä ja myöskin kaikkea, mitä tässä profetiassa luvattiin, että me pääsemme siihen Jumalan johdatukseen.
ja että Jeesuksen Kristuksen veri, joka on vuotanut meidän kaikkien puolesta ja hänen, meidän synnit on siellä sovitettu, että me otamme sen lahjan vastaan niin, että jokainen, joka näin tekee, saa kokea sitä Jumalan hyvyyttä, koska Jumalan hyvyys vetää meitä parannuksen tekoon. Vain Jumala on hyvä, vihollinen on paha. Ja meidän täytyy tehdä se valinta, mutta me tiedämme sen, että jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, hän tulee saamaan avun. Ja nyt me tarvitaan ja johdatusta, koska me aloitamme ne syyskuun alusta niin kuin uuden ohjelmakartan, jossa tätä asiaa lähdetään viemään Suomen kansalle niin, että se sitten muutaman kuukauden, ehkä vuoden kestää tämä vaihe, jolloin Jumala näkee, että muutosta tapahtuu ja hän rupeaa antamaan sitä henkeänsä Suomen kansan ylle. Ja tapahtuu se valtava herätys, mitä minäkin olen jo rukoillut ja odotan pitkään, ja moni pastori on huokaillut kauan, että Herra, kuinka kauan vielä saamme odottaa, mutta Herra ei tule laskemaan henkeänsä likaisiin sydämiin, ja sen tähden me halutaan puhdistautua ja antaa Herra kaiken sen, mitä me pystymme. Kiitos Jeesus siitä, siunaat jokaista katsojaa ja anna jokaiselle heidän tarpeettensa mukaan. Anna terveyttä, anna siunausta, anna johdatusta, anna iloa elämään. Aamen. Kiitos. Rakkaat katsojat, olemme puoli tuntia saaneet keskustella ja tuoda esiin nyt näitä ajankohtaisia asioita. Olkaa kaikki siunattuja Jeesuksen nimessä. Aamen.